Moi kaikille taas ja pitkästä aikaa, mutta tänään me puhutaan asiasta joulu ja jouluhössötys ja kaikki tällainen, mikä liittyy jouluun. Ja mä oon miettinyt sitä, miksi jouluna kaikki vanhemmat, en siis tarkoita nyt, että ainoastaan vanhemmat, lähtee ostamaan joululahjoja. Miksi ne pitää ostaa just joulukuussa? Miksi niitä voi alkaa vaikka ostaa heinäkuussa? Ja yleensä mä oon huomannut sen, että kaupoissa on hinnat kaikista kalleimmalla joulukuussa tai joulukuun alusta jouluaattoon. Ja miksi ne pitää ostaa just joulukuussa? Omasta mielestäni mä ainakin säästäisin rahaa siinä, että vaikka jouluna saisi ostaa kaikkea muutakin. Tai joulun jälkeen. Että sä ostaisit niitä vaikka heti joulun jälkeen sä ostaisit ne lahjat sun lapsillesi. Tai ikinä ostatkaan ne lahjat. Koska joulun jälkeen tulee kauheita alennuksia. Ja miksi sä ostaisit siis niitä lahjoja silloin? Jo ensi vuodeksi. Ei nyt tarkoita sitä, että jos jollekin lapselle sukat ostat. Ja ne on 6 koko liian pienet ensi jouluun. Niin en mä nyt sitä tarkoita, mutta silti. Sitä mä että miksi ne pitää ostaa just joulukuussa, koska kauheet ruuhkat aina kaupoissa. Tässä on todellakin ärsyttävää. Ei voi edes kauppaan mennä, ei ole mitään ruuhkaa. Ja miksi se on joulukuusi? Jos sä haluat aidon joulukuusi, miksi sä menet katsomaan, että jos sen kaupan pihalla on mitään hyviä joulukuusia halvalla? Niin ei niitä kukaan yöksi lukitse. Kuka vaan vois mennä ottamaan. En mä tietenkään kannusta ketään varastamaan, mutta jos ne on yön siinä, kuka vaan voi ottaa sitä joulukuuta. Tai miksi minä en ottaisi kirvestä käteen ja lähtisi tuohon meidän viereiseen metsäämme ja hakkaisi sieltä joulukuusta. Niin, miksi mä menis vaan ja hakkaisi sen joulukuusta? Logic, ne joulukuusten hinta 55 € kyllin. Eikä ne joulukuusi. Mikä helvetin idea niissä on? Ja sit tää, kun pitää ennen joulua siivota, niin miksi sä siivoat ennen joulua? Okei, on se kiva, että kämppä on puhdas, niin, mut joulun jälkeen sä joudut kumminkin siivoamaan kaikki lahjapaperit,